Terve! Nessi Poju taas täällä taas ja olemme dokumenttivideon parissa. Jos te olette kattoneet tätä sarjaa vielä, ja varmasti ette, niin tässä minä teen tutkielmia Nintendo-hahmoihin perustuvista samanlaisuuksista tai joistakin teorioita. Ja tämänpäiväisessä asiassa me tutustumme Dimension, ja oliko tämän nimi Phantom? Phantomin niin, tai minä itse sanon tähän, että Phantomiksi hän näyttää naamiolta. Niin, heidän samanlaisuuksinsa. Aloitamme ensin Dimensiosta. Hän on Super Paper Mariosta tuttu. Mikä? Niin. Tässä on siis Dimensio, tässä tämä itse sprite siitä. Tai sprite, ja sprite tää on niinku, tää itse hahmo tässä. Super Mario... Super Paper Mariosta. Ja se on Wii-peli, niin, joka olisi halunnut olla GameCube, mutta siitä tulee vielä toinen video. Niin, tässä on siis se Dimension. Tässä on Phantom. Mario 2 tuttu vihollinen. Aina kun ottaa avaimen, niin hän tulee sitten seuraamaan. Aika pelottava näköinen. Näyttää kuin siellä olisi viikset. Mutta kumminkin asiaan. Jos katsotte Dimension naamaa ja Phantomia itsessään. Eli tätä naamaa, mikä tällä Dimensiolla on. Eikö näytäkin teidän mielestä aika samanlaisilta? Jos ajatteleepi. Tässä on niinku valkoinen ja toinen värinen puoli. Valkoinen ja toinen värinen puoli. Virnistys. Tää on niinku iloinen. Tää on niinku vihainen. Sitten se on tommonen niinku naamarin näköinen. Vappunaamarin näköinen. Ja niin. Otin näitä Google-kuvahaulla näitä kuvia. Kuvat otin Google-kuvahaulla, niin kun ei itellä oo. Mä en oo narri. No, kumminkin. Eli, tässä on siis, niin, tää on mun teoria, että ne saattavat olla jonkinlaista sukua. Että Dimensio on tavallaan Phantom, joka on muodostunut, joka on tehnyt itselleen ruumia ja niinku muodostunut itsestään sellainen naamioksi enemmän tullut. Että tää on niinku se naamarin tarkoitus, tossa on se itse naamari. Se on silleen, joku yhteys niillä kumminkin on. Laittakaa kommentteihin, jos löytyy jostain dokumenttivideoon käytettäviä asioita. Ja niin. Saatte ottaa kommenteissa mitä vaan, mistä mä voisin tehdä semmosen teoriajutun. Että ihan silleen. Se oli Nes Poju. Ja nähdään ensi videossa. Moro moro.